Mielesi ei pysty keskittymään kahteen asiaan yhtä aikaa. Ajattelet joko kielteisiä, heikentäviä ajatuksia tai myönteisiä ajatuksia, jotka pitävät sinut mukana jokaisessa pelitilanteessa. Oikeastaan mun mielestä voisi aika lailla sanoa, että maalivahdilla ei ole kauheasti varaa niin oikein vahvaan turhautumisen tunteeseen tai vahvaan kielteiseen ajatteluun pelin aikana. Että se on semmoinen asia, mikä maalivahtien kannattaisi tiedostaa. Mä kerron yhden avainasian. Mä puhun aikaruuduista. Mä opetan niin, että meillä on kaikilla aina käytössä 3 aikaruutua. Ne on menneisyys, nykyhetki ja tulevaisuus. Ja aina silloin, jos ja kun me ajatellaan kielteisesti, niin me ollaan väärässä aikaruudussa meidän pään sisällä. Että jos me oikein ruvetaan niin kuin kiinnittää huomiota meidän ajatteluun, niin silloin kun ne kielteiset ajatukset alkaa meitä viemään ja alkaa dominoida meidän päätä, niin me ollaan jääty jumiin sinne menneeseen, siihen mikä meni jo, tai sitten me ollaan mielessämme hypätty jo sinne tulevaisuuteen, siihen hetkeen, joka ei ole vielä tullut ja johon me ei pystytä vaikuttamaan. Ja sun täytyy olla läsnä, sun täytyy olla keskittynyt siihen omaan tekemiseen, ja jos sä ajattelet kielteisesti, niin sä et voi olla läsnä siinä omassa tekemisessä, ja se heikentää sitä sun suorituksen tasoa. Se, mikä ratkaisee pelin kulun osaltasi, on se, mitä sinussa tapahtuu ajatuksen ja tunteen tasolla. Ajatuksesi ja tunteesi ratkaisevat toimintasi laadun. Yksi niin kuin parhaita tapoja olla läsnä ja keskittyä omaan tekemiseen on se, että sä annat mielellesi niin kuin oikeanlaista tekemistä. Sä pystyt maadottamaan itsesi tähän hetkeen helposti esimerkiksi sillä, että sä muutaman kerran tietoisesti hengität sisään ja ulos, sä oot oikein tietoinen siitä sun hengityksen kulusta. Ei tietenkään silloin, kun se pelin kulku on kiivas ja siinä lähellä, mutta silloin, kun peli on toisessa päässä, niin totta kai maalivahti seuraa peliä tarkkaan, mutta siinä on täysin mahdollista tulla tietoiseksi omasta hengityksestä ja taas palautua siihen läsnä olemiseen tilaan. Ajan kuluessa huomaat, että hengitykseen keskittyminen on nopea, automaattinen keino tyynnyttää mieli ja palata tähän hetkeen. Olet liikkunut maalivahtialueen kaarelle, hiukan sen ulkopuolelle ja olet torjuntavalmiina. Laukaus lähtee nopeasti matalana hanskapuolelle. Liikut puoliveessä, otat kiekon kiinni patjan etupuolelta. Vastustajan pelaaja luistelee sinua kohti. Ainoahan siinä on nyt, kun ne tilanteet, mitkä tuossa nyt perusmaalintekotilanteita tulee, niin todellisuudessahan ne tilanteet tulee, joku yksittäinen hyökkäys, kun tulee siniviivan yli, niin voi olla, että se on 2 sekuntia, niin se tilanne on mennyt ohi. Niin nopeasti ei pysty tietysti sitä tuossa kertomaan, että ne tulee vähän niin kuin hidastetusti, mutta tärkeintä onkin, että siihen se, joka sitä kuuntelee, saa sen mielikuva ja hänhän sitten, näin mä nyt uskoisin, että kun se tulee, niin hän sen kuulee, tekee mielessään ne toiminnot ja sitten luultavasti vielä niin kuin uudelleen ja nopeammin, niin kuin, että se on sitten sanotaanko tilanteen kilpailutekniikan omana. Se, mitä on tietysti itse ja mitä jutellut sitten maalivahtien kanssa, jotka on sitä kuunnellut, niin moni sitä käyttää edelleen. Jopa pelipäivänä auttaa keskittymään siihen peliin. Tiedän, että yksi liigamaalivahtikin näin tekee. Meidän pojilta en ole liikoja kysyä, että käyttääkö he pelipäivisi. Heilläkin molemmilla toi on. Että se on yksi apuväline, yksi työkalu, jos on ongelmia esimerkiksi keskittymiseen tai muuta. Siinähän on muutakin niin kuin hengitysharjoituksia ja muita, mitkä on sitten taas tuolta Minnan puolelta. Että mun ääni siellä kuuluu ja mun asiantuntijuusosaaminen on ainoastaan niissä niin kuin pelitilanteissa. Mä ajattelen, että ehkä tuo niin kuin CD niin kuin ydintehtävä on auttaa niin kuin maalivahtia helpommin ja nopeammin pääseen siihen oikeanlaiseen mielentilaan, jota se pelissä onnistuminen vaatii. Pelin jälkeen vain sinä tiedät, saavutitko pelissä tavoitteesi ja kykenitkö voittamaan mielesi haasteet.